Tervehdys kaikille! Tämä on Rainbow Presents! Kädet ilman vie ja vasen jalka eteen. Laske kädet alas, jalka paikalleen. Sitten Anteeksi. Joo, moikka. Hei, oota. No mitä? Ei mitään. Niin. Okei. Toi poika kävi just äsken sun tyttäres kimppuun. Niin, juuri kävi. Tästä pitää tehdä sille pieni opetus. Hei poika. Mitä sä just menit tekemään? Mitä? Sä koskit mun tyttöä just äsken. Niin. Tiedätkö mitä tapahtuu niille, jotka koskevat tyttöä? No. Ne saa pienen opetuksen. Ja se on... Se sai siitä opetuksen. Jos sä vielä kerran Hei, jos sä vielä kerran kosket mun tyttöön, saat vainaa. Au. Okei, mä taisin tajuta. Hei, oot sä kunnossa? On mä. No hyvä. Kiitos kun sä autoit mut ylös. Joo, ei mitään. Mitä sä teet täällä, iskä? Sinä. Mitä? Koskit tyttäreeni. Sinä kuolet! Isä, ei! Nyt minäkin kaaduin jo. Jos tämä poika vielä ahdistelee sinua, minä tapan hänet. Varoitan häntä. Tai jos haluat hänen kuolevan, niin annat hän tulla lähellesi. Iskäni ei ikinä opi. Hei poika, mikä sun ikinä nimikä on? Mun nimi on Rusina. Ai, mä oon Bella. Ai. No, Bella, voitaisko vai yhtään hengata? Ei, mun isä käskee sun pysyä poissa ja se tarkoittaa, että sun pitää pysyä poissa. Minkä takia? No koska iskä ei tykkää, että pojat tulee mun lähelle. Se on luvannut mulle jonkun tyhmän näköisen pojan. Kato, tuolla se poika on. Hei, moi mun morokulta. Hei. Joo, se on aika tyhmän näköinen. No, kai mun pitää sitten lähteä. Au, en mä pysy koskaan pystyssä. No, ja menikö hänelle se jakeluun? Kyllä, iskä. Hyvä. Siinä sinä nyt olet kotiarestissa ja pysyt siinä, kunnes opit, että pidät Michaelista. Eikä uikutusta.
Bella! Minun täytyy auttaa häntä. Mitä sinä luulet tekeväsi? En mitään. Aivan. Mitä sä siinä makailet? Sun pitäisi olla vahtivuorossa. Mua nukuttaa, tietsä. Joka päivä yövuorossa ei oo helppoa. Hiljaa tai saat potkut. Okei. Ja sinäkin siinä. Vahdi. Se rusina ei saa tulla tänne. Bella, mitä minä nyt teen? Oi ei. Jatkuu seuraavassa osassa.